No niin, matkailun paketti tuli. Katsotaan mitä sisältää. Aha. Avasinko väärin? En ole vain. Voiko avata? En ole vain. Mitään. Ja 9. Tämä on siis mediamoduuli suomeksi sanottuna, mistä se aukeaa tuosta. Noin. Oi, oi. Täällähän se mediamoduuli on. Tuossa on tuo noin mikrofoni tulensuoja. Sitten tuli perus paskaruuvi. Mitä oikein tee mitään. Sitten korkea jalka. Sitten mä nyt taukastan sitten. Mä nostan se vaan tästä näin. No tästä vaan. Noin. Tässä on siis mediamoduuli. Kato, täällä alla on noita. Tämmösiä. Näin. Ja tässä on kaksi tuommoista. Kaksi tuommoista kenkää. Ja tuolla on tuo, mikä menee tuohon kameraan kiinni sitten, mikä tämmösen tilasin. Ja sitten säästää nyt rahaa niin tilaan sitten tähän erillisen mikrofonin. Tähän saa vaikka mitään, mutta niin kuin tuossa näette, tähän saa tuommoisen salaaman ja näytön, mutta tähän 9 mä en tarvi kyllä näyttöä, eikä mä tuossa on jo yksi näyttö, se ei se niin tarvi kahta. Se on ihan niinku tyhmyyttä oma, tai se on, tämä on vain mun mielipide. Teistä muista mä en tiedä, mutta ainakin omalta katsotaan mitä näyttää. Ei kato varmaan ole, tuossa on sitä roskia. Ootapas. Sitten ohjekirta, mikä tämä on. Tietosuojaksia. Tiedä. Sillä perheellä ei mitään. Mutta nyt mä kokeilen tähän GoPro 9 sen. Ja kokeilen että onko äänen laadus on mitä eroa. Niin palataan kohta. No niin. Nyt mediamoduuli on paikallaan. Ja niin kuin mä tein äsken erisen videon, kun mä avasin tuon paketin ja näytin vähän noita pakettia ja mediamoduulia, niin onko nyt äänen sävyyn tai äänen toistoon tai laatuun mitään eroa. Kun mä ajattelin, että on vain niin kuin ensimmäinen testivideo, niin
ajattelin nyt kokeilla sitten ensimmäisenä, että tuota onko, mutta saa nähdä, että kun mä katsoin tämän videon, leikkaan tuota tämän videon ja liitän siihen edellisen videon, että se tulee niin kuin tämmöinen niin kuin tämmöinen yksi video. Kahdesta videosta tehdään yksi. Ja se on niin kuin semmoinen niin kuin alku, että ei mediamoduulin kanssa ja mediamoduulin kanssa. Niin tuota, me saan nyt tuota kokeilla nyt sitten tätä mediamoduulia. Mutta ainakin tämä ainakin nyt näin näkymin toimii ja on aika laadukka oloinen, että ei ole mikään tuota. Omasta mielestä voisi sanoa, että ei ole mikään turhaus tuossa. Että ihan niin kuin säästin rahat kuitenkin siihen ihan noita viikkorahoista ja tuota. Nyt se on tästä edespäin käytössä. Saa nähdä mitä kivaa mä keksin vielä, kun saa sen ulkoisen mikrofonin, niin sitten on perfect. Perfecto, niin sanotusti. Mutta joo, tänä aamuna herätty 3.50. Ja siitä asti ollut hereillä ja tepoil kauhtenee, missä on matkahuolto. Niin aukesi 6:00, niin vähän ennen 6:00 menin sinne, tai 6:00 oikeastaan, se oli jotain 6:00. Ja eka kerta oli mulla oli tuo Corolla, Toyota Corolla XSI, niin ikkunat jäässä, niin rappasin ne auki ja kokeilin sivuikkunat, niin kuin rappasin. Mutta kokeilin että mä en sivu etulasia rappa ollenkaan, että käynnistin vain näin ja sitten jo laitoin lämmöt täysille ja puhaltimen täysille, niin valehtelematta ei mennytkö, olisiko 5 minuuttia, niin myös lasi sulaa, ei sitäkään. Niin kyllä tuo on mun käyttöön aika hemmetin hyvä auto, että en kyllä vaihtaisi mistään hinnasta pois. Niin ylitti mun odotukset ihan oikeasti, vaikka ensimmäiset pakkaset ja katsotaanpa tätä koneita. Nyt tuolla koneessa näyttää että on miinus kaksi astetta, katsotaan koko ennuste. Eikö -3, nykyinen sää -3, niin tuntuu kuin -3, joo. Kosteus on 90%, että on kuitenkin se tuntuu kylmemmältä mitä on. Lämpiää kyllä tosi nopeasti, että en olisi uskonut, että tuommoinen 1.3 bensa, niin, mutta no, se on 91, 1991 vuosi, niin silloin ne oikeasti, mä otinkin siitä muuten videon, kun se savutti paljon, että sanoin siinä videolla, että ekologinen ja lämmin auto ei sovi mitenkään niin samaan sanaan, että tuo savuttaa ja on niin aika semmoinen niin päästöinen, mutta on se vain lämmin auto, kun mä en niin luota, en sitten yhtään en mihinkään sähköautoon, eikä mikään hybridiin, eikä mihinkään muuhunkaan. Niin kyllä se pitää olla bensa, jos on talviauto, niin kyllä se pitää olla bensa. Ja korkeintaan 2 tonni 2, niin ja sitä alemmat vuosi nuo mallit, niin on lämpimiä autoja. Ainakin mitä mä oon tuosta näillä kokemuksilla, mutta on Toyotasta, niin on lämmiä autoja. Suosittelen ihan lämpimästi tuosta 91 Toyota Corolla. Joo, tämä tuli tämmöinen testivedos ja testiajo tälle mediamoduulille ja nyt sitten mä laitan tämän YouTube ja Facebookiin ja saatte sitten sanoa hyvät katsojat seuraajat että oliko äänenlaadussa mitään eroa. Ja sitten muuten uusi kanavasuositus. Semmonen YouTubeensa kuin Hunsvotti. Laittakaa seuraa. Hänellä on nyt 167 seuraajaa. Ja yritettäessä saada yhdessä 200 rikki.
niin olisin tosi tyytyväinen ja kiitollinen teille kaikille seuraajille ja mun seuraajille ja muille uusille ja vanhoille seuraajille, että autettaisiin tätä Hunsvottia saamaan se 200 seuran raja rikki. Ei mitään muuta kuin päivän jatkoja sellaista. Jes, moi!